TPS päävalmentaja Marko Rajamäki, lomattu lomailtu ja reilu kuukauden tauon jälkeen niin palattu taas arkeen. TPS aloitti maanantaina harjoittelun, mitä tässä on ihan niin kuin alkuun ohjelmassa? No otetaan semmoinen varovainen alku, että pojat tulee lomalta niin, että ei rikota kenenkään paikkoja ja totutellaan käytännössä vähän tähän harjoittelurytmiin. Että maanantai menti tupla pallotreenillä ja tänään tiistaina aamulla pallo ja nyt tultiin tänne urheiluhalliin vähän avaamaan paikkoja ja katsomaan nopeuksia ja muita, että missä mennään. TPS:ssä kannattaa varmasti varsinkin kiinnostaa, että millä porukalla täällä ollaan näin alkuliikkeellä. Jos aloitellaan niin kuin alapäästä päin maalivahti puolustusosasta, niin ketä tässä alkuun mukana on? No nyt meillä on Jukka tietty matkassa, että ja Jere Aalto on maajoukkueen mukaan. Belgiassa ensimmäistä kertaa pääsi nuorten maajoukkueen mukaan ja on siellä tällä hetkellä, ei ole sitten meidän treenivahvuudessa mukaan, vaan on Belgiassa. Sitten Ville Valtteri Stark alakerrassa, sopimuspelaaja meillä täällä treenimatkassa. Ja Miro Tenho nyt kipeänä, mutta olisi muuten tässä treenivahvuudessa meillä. Ville Rannikko toipuu pienestä polvioperaatiostaan ja kuntouttaa itseään. Ja sitten Aksu Ojanperä myöskin Belgiassa maajoukkueen matkassa, eli ei ole mukana. Mutta meillä on tietenkin aina kiva ottaa näitä ulkomaalle maille Tepsistä siirtyneitä pelaajia. Jere Uronen nyt sitten alakerran pelaajana vahvistamassa meitä tätä treeniryhmää, että harjoittelee tässä tämän joulukuun meidän mukaan ja on erittäin tervetullut pelaaja tietenkin. Keskentältä löytyy jo vähän enemmän kokemusta. Duarte Tammilehto, ikävä loukkaantuminen käytännössä, kun viime kausi meni pilalle. Petteri Pennanen myöskin mukana tuon ryhmässä. Joo, siihen keskialueen meillä on vähän enemmän kalustoa ja tavaraa, että siinä on Santeri Mäkkinen kuntouttaja itse. Duarte on osittain pallotreeneissä matkassa, mutta ei ole kontaktissa vielä. Ei ole semmoisessa, missä on toinen pelaaja, voisi taklata tai muuta, semmoisessa ei ole. Mutta tämmöisessä teknisissä treeneissä matkassa tekee paljon töitä, niin kuin Santerikin tekee. Matei on matkassa. Matias Louanto, mikä oli viime vuonna tuossa Veikkausliigaryhmän mukana, treenaa nytten, mutta ei ole sopimusta vielä, on tässä ryhmässä matkassa. Ja Okaru on vielä Nigeriassa, Wayne on Englannissa tämän joulukuun, tekee siellä annetun ohjelman mukaan, toteuttaa treenaamistaan. Ja sitten, no siinä sitten, Riku Sjörus, ketä nyt tulkita keskikenttä, ketä hyökkäjäksi, niin Riku Sjörus on tässä ryhmässä matkassa. Ja sitten hyökkäysosastolla on Lehtonen, Ääritalo. Ja sitten Roope treenaa nyt tässä matkalla, että itse asiassa kondikseen, mutta ei ole sopimusta, mutta että on erittäin, kuten nämä kaikki meidän TPS-pelaajat, niin on ne tietenkin tervetulleita tähän treeniryhmään, niin pitää itseään kunnossa. Roope on hyvässä tikissä tälläkin hetkellä ja jatkaa, haluaa vaan pitää itseään virettä yllä, että en tiedä mitä tapahtuu sitten Roopen kohdalla. Mutta siinä taisi ainakin suuri osa pelaajista jo tulla. Mutta se mikä on tuossa on tietenkin on hyvä, että nyt meillä on myöskin valmennustaustaryhmä normaalia nopeammin kasassa, että nyt meillä on tämä pelaajapuoli vähän vielä auki. Mutta valmennuspuoli on kohdalla, että Stefan Strömborg on aloittanut tuossa pari päivää tehty töitä yhdessä ja on ollut kyllä hyvä. Tai oli tiedossakin jo etukäteen tuttu kaveri, niin on ollut hyviä juttuja ja katsoin miten se menee tästä eteenpäin tietenkin. Kili Toivanen, mikä on ollut aiemminkin matkassa, niin on karvan verran enemmän myöskin näissä harjoittelussa ja muussa lähempänä. Kokemusta. Niin, ja on niin kuin lähempänä joukkuetta. On tehnyt paljon töitä taustalla aikaisemmin, mutta nyt tuodaan karvan verran lähempään, ja se kuvio sitten tarkentuu nyt tuossa tammi-helmikuun aikana, että on käytettävissä ajallisesti enemmän meille. Ja muut taustaryhmä, Salmivirta ynnä muut, Huolto, Asko ja Tapat, ja ne on vaan kuten ennenkin. Siinä ei ole ollut mitään ongelmaa ja ei ole syytä ollut muutoksia siellä. Niin katsotaan nyt, miten tämä lähtee liikkeelle. Niin, tuossa muutama vierailijakin kuitenkin tuossa ryhmässä. Tuossa on kaksi nuorta poikaa tuolta Kaarinan puolelta ja sitten Eero Tamminen, joka viime kaudella pelasi kauden alku JIK:ssa, loppukauden SJK:ssa tuolla Seinäjoella. Onko se ihan tässä vähän totuttelemassa rytmiin mukaan vai onko jotain ajatuksia ehkä tulevaisuuden suhteen heidän kannalta? No ne on tämmöisiä pelaajia, mitä ollaan katsottu, että en tunne niin hyvin, ei ole niin kuin TPS-harjoitustaustaa, niin siksi noita on matkassa tuossa, että katsotaan missä mennään. Että tosiaankin Eero Tamminen varsinkin Turun alueen ulkopuolelta Jyväskylästä niin on meidän kanssa tämän viikon harjoittelemassa ja tutustumassa, miten me tehdään töitä ja sitten toisaalta me tutustumme myöskin vähän häneen. Että, ja mielenkiintoinen pelaaja. Ihmettelen, että on ollut niin kuin vapaalla vaan. Että siinä on, mä näen pojassa potentiaalia paljon ja katsotaan nyt, miten tässä edetään, mutta että ihan erittäin mielenkiintoinen nimi.
Rapa, rehellisesti, onko ollut mukava palata lomien jälkeen hommiin? No, kyllä tässä, kuten mä aina sanon, kiva tuonne Kupittelon tulla. Mä olin tuossa pari-kolme viikkoa olin pois sieltä, niin aina kiva tulla sinne. Ja sitten taas meillä on mielenkiintoinen nuori ryhmä ja hienoahan noiden poikien kanssa tehdä töitä ja ne pitää tämän vanhan äijänkin nuorempana, että se on ihan hieno juttu. Tosi mukava ja hyvä ryhmä taas kasassa, mutta apuja tarvitaan ja nyt pitää tehdä töitä, kääritään hihat ja ei muuta kuin hommia. Näin tehdään, mennään hommiin. Yes, hyvä, näin.